Jessica on nukahtanut. Ja mä syön jymyjä! Takaisin Jessikaan. Kohta kaatuu. Kohta. Ja takaisin jymyihin. Ja takaisin Jessikaan. Kohta se menee. Ja likaa valkoiset kenkässä. Ja paitossa. Ja housussa. Se on ihan sekaisin. Tänään oli liian raskas päivä. Kun me oltiin vaan ulkona. Ulkona. Nyt se herää. Näettekö sun silmät? Ja takaisin jymyihin. She's wake up! Nyt se ei enää kuvaa mua, vaan se kuvaa sua. Älä.